Siellä mitä tapahtuu. Se on yksi hakanen. Se on niinku mennyt sinne ihan sisälle sitä hakasta myötä. Syvälläkin? No, jos nyt sanotaan, että se on niinku... Ei kehtaa repäistä niinkään. Pitäis silleen jotenkin jännästi ottaa siltä irti. Arvaa kuka saa ottaa. No. Sinä. Voi vittu minä! Sinä, anna mennä. Ja minä annan kuvata kaiken. Ota se pois. Ja katso, ettei se kaikki tulee nauhalle. Oi vittu, herran jumala, ne oot kyllä niin pro jätkä. Koskooko? Vähän se tuntuu. En minä vittu sitä saa irti saatana siitä. Anna mennä saatana. Pakko se on, että en minä uistin päässä vietä juhannusta. Ei se vittu, kun sitä vertakin tulee jonkin verran. Voi vittu, en minä saatana voi uistin päässä viettää juhannusta. Vittu se puhelin siitä. No vittu, pakko minun kuvata legendaarinen tapahtuma. Oi vittu, sinä oot kyllä niin pro jätkä. Minä se täällä kärsin, et sinä. Ei saatana. Mä edes kysy, miten se tapahtuu. Anna mennä, anna mennä. Anna mennä, anna mennä. Ei lähde vittu irti. Ei saatana. Vittu. Vuotaako paljonkin? Ei se silleen niinku vuoda, että sitä tuli. Vietetään sit juhannusta uistin päässä, saatana.